Olen vankina tässä mökissä. Täältä ei pääse pois. Olen ollut täällä jo pitkään. Tunnen olevani samaan aikaan tämän tarinan kertoja ja päähenkilö. Kertoja tietää etukäteen, mitä on tapahtumassa. Mutta tarinan henkilö on tästä kaikesta tulevasta täysin pihalla. Olen työskennellyt työtä päivää. En tunne ollenkaan väsymystä. Kirjoitan vain tarinaa eteenpäin. Apunani minulla on mustapukuinen nainen, jota kutsun editorikseni. Tiedän, että hän vahtii minua jatkuvasti, vaikka hän ei koko ajan pysyttelekään minun näköpiirissäni. Hän vaatii, että kaikki menee juuri hänen toiveidensa mukaan. Olen päätynyt tekstissäni vaikeaan vaiheeseen. Olen hiljalleen alkanut heräämään ja saamaan silmäni auki nähdäkseni, mitä minä oikein olen tekemässä. Se kaikki tulee olemaan väärin, mutta minä en vain saa näitä näkymättömiä kahleita auki omin voimin. Se mustapukuinen nainen on minua paljon vahvempi. Alice on tuolla jossain. En tiedä, miten tämä kaikki auttaa minua lopulta löytämään Alicen. Minä kaipaan häntä. Haluan hänen luokseen. Minä haluan sinne nyt. Lopultakin minä olen keksinyt keinon päästä täältä pois. Pian eivät enää nämä kahleet estele minua. Minun on vain kirjoitettava oma hahmo Tommi sukeltaja paikalle auttamaan ja vapauttamaan minut tästä mökistä. Ja sen jälkeen voin vihdoin oikeasti lähteä etsimään Alicea.